Eläköön, eläköön pallokerho ja sen armottomat maalin sylkiä. Torstaina kello 18.30 PK edustusjoukkue kohtaa kakkosen ottelussa, paikallisottelussa Kajaanin Hakaan. Lasse Vornonen, minkälaista ottelua odotat torstai-ililta? No, varmaan tulee tiukka ottelu ja mukava päästä Sankariniemelle ensimmäisen kerran pelaamaan. Kaihan ollut meille kenraali harjoitus ennen sarjan alkua, niin hävittiin 3-0, että ei voi sillä tavalla lähteä tuota mitenkään varmasti siihen peliin, että vaikka Kaihan nyt vähän alkukaavan kehnosti aloittanutkin, niin varmaan tulee tähän peliin kovaa ja meidän pitää pystyä siihen vastaamaan ja pystyä taas puolustamaan hyvin ja sitten tekemään paikoista maalit. Joo, niin kuin sanoit, niin Hakaa on ollut hankala vastusta ja mitenkäs tuota pallokerholla oli Kufu-ottelu aika onnistunut suoritus koko joukkueelta, niin mitenkä nyt pitää sinun mielestä onnistua? Onko jossakin vielä petrattavaa? No ainahan petrattavaa, mutta Kufu-pelissä oli hyvä tosiaan meidän joukkueen puolustaminen ja se on ollutkin nyt hyvällä tasolla, että 3 viimeistä peliä niin 0 omiin, että samaa nöyrää duunia pitää meidän jatkaa ja siihen hyökkäyspeliin me ollaan koko ajan yritetty vähän saada vielä virkeyttä enemmän ja toivon mukaan se pikkuhiljaa rupeaa tuosta löytymään, kun päästään luonnon nurmelle, niin mukavampi juoksennella. Kyllä, puolustus ainakin toimii nyt tällä hetkellä ja keisi kenttäkin hyvin, mutta siinä on tukipilarina on Joonas Ojanta ja Antti Kauppinen on hyvin johtaa puolustusta. No kyllä, että pojat on oikeilla paikoilla ja kokemusta ja kokoa löytyy ja myös tarvittava nopeuskin, niin hyvin johtavat puolustusta ja eipä meillä nyt suurempia hätiä ollut vaikka painetta muutamassa pelissä ollutkin, mutta vaarallisia maalitilanteita ei vastustaja ole sinun luotu. Nyt on joukkue ollut mukavasti terveenä, pelaajat ollut käytössä, mitenkä torstaina Kajaanin Hakaa vastaan? No, pikkusia kysymysmerkkejä vielä on vähän loukkaantumisesta Kufu-pelissä, mitä tuli, mutta tuota, toivotaan, että pystyvät pelaamaan. Lappalais Antti on armeijassa, että se on ainakin poissa, mutta muut on pikkusen vielä epävarmaa, että pystyykö pelaamaan.